Kaikki hyvä päättyy aikanaan. Mulla on ollut tässä viikonlopun aikana tämmönen Kia EV9 koeajossa. Ja tätä nyt on tullut 5 tuntia, 5,5 tuntia ajeltua tällä ympäriinsä. Ja ei muuta kuin katsotaan vaikka tässä vähän, että miltä mun koeajolenkki, kun mä ajoin tällä ja erikseen Audilla Sipoonlahden Nesteelle. Ja miltä sitten sisustus tai sisätilat ja muut näyttää. Katsotaan ne videot tähän väliin ja palataan sitten vielä loppuun, että mikä oli hyvitys Audista ja mikä on lopputuomio. Kian takapenkistä huomioita. Polvitila on erittäin hyvin. Toi penkki on mulle sopiva kuskina, niin täällä niin kun nyrkin verran jää tossa tilaa. Sitten outo juttu, kun avaa oven, niin tässä on tää lamppu tässä niin sokaisee silmää. Näin. Mut sillä nyt ei voi mitään. Täällä on nää säädöt takapenkille, lämpötilasäädöt. Täällä on tämmönen panoraama-ikkuna. Tosiaan täysin tasainen lattia. Näitä pystyy säätämään eteen ja taakse näitä. Tää olikin näköjään nyt ihan takana. Täältä pystyy vähän säätämään nyt eteenpäin ja sitten taaksepäin. Ja täällä on myös lämmitys ja jäähdytys takapenkille. Ja täältä tulee tommonen aurinkovarjo. Tuossa on oikein tommonen maasturimainen sisäänkulkukahva. Pääsee senkin puolesta, mutta tänne on kyllä helppo nousta ja laskeutua. Tuossa on tasainen kulku, ei ole mitään kynnyskoteloa. Sitten täällä on nappi, jolla saa ton auki ja sitten pääsee tonne takapenkille. Jos ton tosta nostais, niin siinä on takapenkit. No katsotaanpa miltä se näyttää. Tämmönen on tää. Vaan aika massiivinen tällainen, kun kolmas penkkirivi on alas käännettynä. Ja täällä tosiaan saa napilla ylös nää. Niitä ei tarvitse painaa koko aikaa, riittikö paino kerran. Täällä on toimineton luukun saa auki ja sitten vähän virranottoa. Ja täällä on ihan tommonen sähkö. Ja no ei pistä nyt nää. Siis normitöpseli. Se lukee, että 250 volttia ja 16 amperia maksimissaan. Tosta noin pitää laittaa käsin ylös. Eli tänne mahtuu kyllä ihan hyvin vielä ostokset ja vähän muutakin, vaikka lentolaukkuja ja muita. Ja silti 3 penkkiriviä käytössä. Puukku kiinni ja katsotaan miltä toi näyttää. Eli nyt toi penkki on tuolla ihan takimmaisessa asennossa, niin lapsi sinne mahtuu 3. penkkiriville, mutta eipä juuri muuta. Mut yllättävän hyvä tila. Tällainen 5 tai joku 5-metrinen sähköauto. Mut mulle niinku henkilökohtaisesti tulee mieleen, kun on tämmönen tasainen lattia ja nää liikkuu erikseen, nää penkit ja muuta, niin vähän semmonen tila-automainen fiilis. Ja vähän nää läpsähtää. Ei oo ihan semmonen muhkea kassakaappiääni, mutta ihan kohtalainen ääni. Ja etupenkille kun mennään, tuolta laitetaan virrat päälle. Tommonen EV-nappi. Noin. Niin täälläkin on tämmönen massiivinen, ei nyt massiivinen vaan tämmönen ilmava keskijuttu. Ja sen alla on vielä toinen säilytyskotelo, mutta toi lattia on ihan tasainen. Et vähän tulee tämmönen pakettiautomainen fiilis. Vaikka niinku materiaalit suht laadukkaat, ratti tuntuu paksulta ja kohtalaisen hyvältä. Mutta vähän niinku kapealta tuntuu tää, niin mitä nyt tästä ovesta tonne ikkunaan. Toi ovipaneeli on niinku vähän kapea.
Tai jotain tämmöistä ehkä muovia, pingotettua muovia, että miltä se näyttää, kun siihen vähän sohii jollain kellolla tai avaimella. Mutta täällä on vähän pehmustetta tässä näin. Ja ihan kivan näköinen, ettei tässä sillain mitään. Hintasekseen toki voisi toivoa vähän enemmän, mutta ei nyt sillain massiivista puutettakaan, että tää on niinku Kiaksi mun mielestä tosi laadukkaan oloinen, että mä oikeesti yllätyin, että tää tuntuu ihan näin okolta. Nää on vähän tämmöstä kiiltävää harmaata muovia, ei kauhean kiva. Vakkarissa tosta niinku ylös ja alas niin saa 1 kilometrin tunnissa, ja sitten kun painaa pitkään, niin menee 10. Pemarissa oli niitä, kun paino vähän, niin tuli 1, ja kun paino enemmän, niin meni aina seuraavaan 10, niin se oli mun mielestä vähän parempi kuin tää toteutus. Ja tosta kun laittaa noin, niin tulee videokamera tohon taustapeiliin, ja sitten tosta noin, niin se on normi peili, taustapeili. Sitten pari hassua juttua. Täällä on edessä kattoikkuna, mutta tää on täysin manuaalinen tää säätö, tai siis tää verhoilu. Outoa, mutta olkoot. Sitten tässä kuskillakin on tämmönen mukavuuspenkki. Niin katsokaapa. Tähän lataa tosi nopeasti 800 volttia. Ei varmaan tarvi Ionitillä varttia pidempään seisoskella. Mutta tässä ei niinku ole reisi tukee niin kuin normaalisti ja Audissa saa sen vedettyä eteenpäin. Tää on vähän lyhyt mulle tää istuintyyny ja sitten etenkin tää on matala, tää selkänoja. Että se loppuu ihan selvästi kesken. Pitäisi olla vähän leveämpi ja vähän korkeampi tää selkänoja-osuus, niin se olisi ainakin mulle hyvä. Mutta tää on tosi hyvä tää niskatyyny, sitä saa säädettyä eteen ja taaksepäin ja ylös ja alas. Tosi mukava, se on niin kuin ehdoton plussa. Mut siis täällä mitenkäs tänne saa? Kato noin. Siis miten kuski voi tarvita tämmöstä? Ellei se nyt sattuisi nukkua jossain laturilla, mutta eihän nyt ajaessa voi herran tähden niinku pohkeita pitää tässä näin. No niin, sit saa. Jaha. Noin laitetaan takaisin. Sitten tämä ajoasento on aika korkealla, siis peppu on korkealla suhteessa maahan ja se on vähän pakettiautomainen. Ainakin mä niin kuin luontaisesti otin semmoisen ajoasennon, että vähän niin kuin painetaan alaspäin jarrua ja alaspäin kaasua. Se on tietenkin ymmärrettävää, kun on näin korkea. Tosi helppo käydä tänne. Ovi kiinni. Ja sitten tämmönen pieni juttu. Laitetaanpas noin valot päälle. Näkyykö? Mä se nyt ehkä näy tosta kunnolla, mutta tossa on toi vaihteen valitsin niinku eteen ja taakse ja parkki ja virra, toi EV-virta. Niin meikäläisen polvi ottaa siihen. Kun painaa niinku jarrua, niin siinä vaiheessa kun nostaa niinku jarrulta kaasulle tai päinvastoin, niin polvi osuu tohon aika paljon. Et onneksi sitä ei tarvi, tai niinku liiku ylös eikä alas, vaan sitä veivataan tällä. Mutta muuten tässä ei ole niinku mitään, mihin polvi ottaisi kiinni. Eli siinä mielessä tosi tilava ja mukava auto. Niin kuin mä sanoin, niin noin tosiaan vähän kaukana. Tässä kun ajelee, niin ei ylety tonne säätämään mitään. Vaikka että mihin nyt haluaisi mennä. Pitää vähän nojata eteenpäin. Ja tässä kun kirjoittaa vaikka ajaessakin, niin kaipaisi vähän tukea. Ja sitten helposti ottaa tästä tukea. Mutta näähän on nappeja, niin sitten se niinku lähtee tosta, tapahtuu niinku asioita, kun painaa vahingossa. No. Mutta muuten penkki on kohtuu mukava, mutta tosiaan olisi isompi selkänoja-osuus, ainakin mun kokoiselle. Tosi hyvä. Mutta ei osu pääkattoon tässä edessä eikä takana. Ihan taimaisella rivillä, en tiedä. Mutta siis nämä kaikki, miltä nämä tuntuu, niin nämä on ihan kohtalaisen hyvää. Että niin kun, jos tarvisi tilaa näin paljon, eli 7 hengelle tai 6 hengelle, niin ei tässä niin kun mitään semmoista ehdotonta ei-juttua ole, minkä takia nyt pitäisi sinnitellä jollain muulla autolla.
Tää on ihan hiljainen, riittävän mukava. Latausnopeudet tosi hyviä, sähköautotekniikka hyvä, kulutus kohtalainen. Ja itse asiassa kulutuksesta puheen ollen, niin otetaanpa tähän väliin pieni kulutuslenkkivertailu. Yön yli molemmat autot kylmiä, Audi ja Kia EV9. Mä kävin Sipoonlahden Nesteellä ja takaisin, niin katsotaan millaisella kulutuksella kumpikin menee ja paljonko menee prosentteja, mikä olisi ollut range tommosella kylmällä autolla lähtiessä. Vartti tultu ja Itäkeskuksen kohdalla 31,9. Puhallus on aika kovalla. Tää on automaatti. Tästä kun katsoo, niin tuolla on noi lämpösäätimet, niin ne on ikävästi just tossa ratin kehän takana. Jatketaan. Itiksen kohdalla ei nyt jääty punaisiin, mutta tältä näyttää. Audin kulutus. Jatketaan matkaa kohti Sipoonlahden Nestettä. U-käännös Sipoonlahden Nesteellä. 287 tähän asti kulutus. Aika paljon tingentangelia piippailee tuossa matkalla, ylinopeusvaroitusta, ja sitten jos vähänkin katsoo tänne sivulle, niin se rupeaa urputtaa, että katse ei ole tiessä. Sehän on hyvä asia. Mites siellä takapenkillä, mikä fiilis? Tuplapeukku. Okei. Jatketaan vielä paluumatkaa ja katsotaan mikä on lopullinen kulutus. Nyt ollaan Audilla Sipoonlahden Nesteellä. Kulutus näyttää tuolta. 10% meni akkua. 78 pinnaa oli kun lähti. Katsotaan miltä näyttää paluumatka ja mikä on lopputulos. Katsotaan, nyt kuuluu ehkä vähän mellutasoa. Täällä kun on kulunut asfaltti, niin tää kyllä on vähän tämmönen tila-automainen meteli. Kuuluu selvästi takarenkaista. Ja nyt jos vähän meikäläinen katsoo vaikka karttaa tossa noin. No ei se nyt piippaa, demoefekti. Nää kuitenkin tuolla vahtii koko ajan silmänliikkeitä ja yleensä ei tarvitse kun vähän etsiä lämpötilasäätöä, niin se rupeaa jo urputtaa näitä piip piip katsetiehen. Noin muuten tää korkealla, no niin just, kasvot ovat osittain peitossa. No niin, kato, se tunnistaa. Mut siis tää ehkä vähän pompottaa tällä moottoritiellä. Nyt kun ei oo kun meikäläinen ja sitten tuolla yksi pieni takapenkillä, niin ei tää ihan niin mukava oo kuin eilen 6 päällä. Ei tää silti missään nimessä epämukava oo, mutta vähän tämmönen maasturimainen, selvästi enemmän maasturimainen. Kyllähän tässä istutaan korkeammalla kuin Audissa ja ei oo ilmajousia, niin sekin tietenkin vaikuttaa. Ohjauksesta sen verran, että vähän oudon tuntunen ohjaus. Että semmonen just joku sanoisin, että vähän niinku taikinaan isketty joku väkipyörä, jota sit käännellään, että varsinkin risteyksissä se palauttaa tosi heikosti. Ehkä se on vähän mersumainen. Onko tarkoituksella haettu sitä? En tiedä. Mutta tässäkin on semmoinen, että ei kauhean hyvin tunne sitä, mitä tapahtuu ihan renkaan ja tienpinnan välissä. Ja että se, miten se ohjauskulman jyrkkyys vaikuttaa siihen tuntoon risteyksissä ja muualla. Mutta varsinkin hitaissa nopeuksissa ja isoissa rytkyissä, niin tämä alusta toimii hyvin. Mukava, ei kuulu mitään ylimääräisiä ääniä. Mutta tässä, en mä tiedä näkyykö se tuohon kameraan, mutta tässä se vähän pomppii tällainen tyhjänä kun ajaa. Ja tosiaan tää mellutaso nyt vaikuttaisi kuitenkin olevan, että Audi on hiljaisempi. Ja katsotaan sitten jossain kun ollaan paikallaan, niin näitä sisätiloja ja kaikkia muita erikseen ei tässä ajaessa paljon viitti
Niin ja sitten tää kaistaohjaus, mä en tiedä miten se saa pois, eli tää kaista-avustin. Vakkari kun on päällä, niin tuo näkyy toi kaista-avustin. Ja sitten jos tonne vähän on menossa reunaan, niin se on aika äkänen. Kaista reunaan, niin se on aika äkänen se liike, millä se palauttaa sen. Mutta ei nyt kuitenkaan mitenkään vaarallisen äkänen, mutta suht semmoinen vähän niin kuin, ainakin tällä alkuvaiheessa sitä niin kuin vähän säpsähtää, että hei, mitä sitä nyt tökkii, että olinko mä jo niin kuin ojassa suurin piirtein, mutta ei, se oli vaan siinä, että ajoin lähellä kaistaviivaa. Ja monasti tällainen tulee ajettua itse, että vähän niin kuin välttää noita uria, mitkä on tossa, varsinkin talvirengaskaudella tulee nastauria, niin yleensä välttää, että ei ajaisi niissä, vaan ajaisi niiden sivussa. Eli täällä sitten esimerkiksi oikealla kaistalla täällä lähellä tuota reunaviivaa, niin sit siinä se herkästi rupeaa toppuutteleen, että ajappas nyt vähän keskemmällä kuulee, että ollaan liian reunassa. En tiedä miten tuon kaista-avustimen saa nopsaan pois. Audissa se on täällä vilkkuviiksen päässä ja se on tosi kätevä. Aika usein tulee otettua pois, koska just sillain ajan auton mielestä niin kuin väärällä kohdalla kaista. Katsotaan miten tää homma jatkuu. Tällä hetkellä kulutus 36. Ja näköjään 71% akkua, eli nyt on mennyt 12% alusta. Että onko se sitten 20% tää matka. Jää nähtäväksi. Nyt ollaan tässä moottoritiellä matkalla takaisinpäin. Niin kuin näkyy, niin sama nopeus ja mä en tiedä oikeesti nyt kumpi on sit hiljaisempi. Saako tästä mitään selvää? Mikrofonikin voi vähän eri lailla niitä tasoja säätää tässä, kun on tää kännykän mikrofoni. Mut tosiaan onpa helppo ja kiva ajaa Audia siinä mielessä, että ei kuulu niitä bling bling, blong blong, ding ding koko ajan. Se on harvinaisen ärsyttävää, etenkin oudolla autolla ajaessa, kun laittaa vilkkua päälle tai on erilaisia tilanteita ja samaan aikaan auto vilkuttaa bling bling blong blong, niin siinä niinku vähän tulee liikaa infoa. Aivot kuormittuu. Mut ainakin tää on tää kaista-avustin paljon ystävällisempi, tasaisempi. Ei niin kovasti ohjaile tuolta sillain pingismäisesti yhtäkkiä tällainen, jos menee liian reunaa. Ja sit toisaalta myöskin tää ohjaus tuntuu jotenkin paremmalta. Voi olla, että se on mihin on tottunut, mutta en tiedä. Sitten että millä tavalla niinku säädetään näitä tästä näin kaikkea. Niin nää on tässä niinku tällainen käsien ulottuvissa. Toi näkyy, että mikä on lämpötila ja sit mun ei tarvitse kurottaa. Mut sit kun siinä Kiassa oli se näyttö täällä näin, niin siihen piti kurottaa, siihen piti laittaa katsetta paljon enemmän ja silti tuntuu, että meni ohi noi painallukset. Että semmonen pieni huomio tässä moottoritie kautta maantie ajossa. Ja katsotaan nyt sit mikä on. Pesunestettä pitäisi lisätä. Mut katsotaan mikä on sitten loppukulutus tällä Audilla, että samaa vauhtia ollaan menty ja samanlainen keli ja suurin piirtein sama liikennetilannekin, niin aika tasoihin ne tuntuis menevä. No niin, nyt tulee näitä blimblommeja. Tällä rampissakin tää adaptiivinen vakkari niin välillä hukkaa ton edellä menevä ja rupeaa kiihdyttämään, että tää ei oo kauheen, ainakaan vielä ehkä ne päivittää, mutta ei oo kauheen tarkka tää adaptiivinen vakkari. Bling blong. Eli toi edellä menevän seuraaminen on niinku vähän hakusessa, etenkin tällainen mutkaisilla osuuksilla, kuten rampissa. Et kannattaa olla tarkkana. No, tietenkin talviaikaa muutenkin suositellaan, ettei paljon adaptiivista vakkaria käytetä, mutta pitähän näitä nyt testata ja itse on ainakin tottunut siihen,
hudi. Se on tässä ihan kiva. Mä oon vähän liian pitkä, että se leikkautuu toi yläosa. Tässä on niinku mun silmät. Ei näy ihan kokonaan. Ja tosta näkyy vähän, kun pitäisi kyyryssä istua, niin näkyy koko hudin infot. Tuolla on säätö kyllä, mutta ei se valitettavasti vaikuta siihen, että näkyykö se kokonaan mun silmiin vai ei. Nyt se haluaa, että mä pitäisin tauon. Tämmösiä vilkutuksia ja tingen-tangeleita täällä aika paljon piippailee, että mä luulen, että ainakin osan niistä saa kyllä pois, mutta en nyt tässä koeajossa rupea miettimään, että mitkä ne on. No niin, eli Audilla tultiin pihaan ja 26,8 kulutus, eli oli pienempi kuin Kialla ja sitten ton verran oli kilsoja ja ton verran minuutteja. Ja 20% meni akkua, että siitä voi sitten laskea, että 10% olisi noin vähän yli 30 kilsaa. Eli sitten 100% menisi semmosen 300 kilsaa vähän päälle tällä kelillä ja tällä ajolla. Kumpaakaan autoa en siis lämmittänyt ennen kuin lähdettiin liikkeelle. Molemmat oli yön yli pihalla. Tämmönen pieni juttu, että kun tuolla muu perhe on kaupassa käymässä, niin mä otin virrat pois autosta, niin mä en tiedä, miten tähän saa joku seisontailmastoinnin. Eikä niinku voi kuunnella radioakaan, eli ei laita virtoja päälle. Outoa. Audissa siis se, kun laittaa virrat pois, niin se kysyy, tai tuohon tulee niinku ehdotus, että laitetaanko seisontailmastointia. Sitten sen pystyy niinku napauttaa heti siitä ja se on 30 minuuttia käynnissä tai niin pitkään, kunnes taas lähtee uudelleen ajaa. Semmoista kyllä kaipaisi tällainen jouluna autossa odotellessa, istuskellessa. Tietenkin siinä voi nousta ja mennä tekemään jotain muuta, mutta kun sähköauto on kyseessä, niin miksei olisi jotenkin helppokäyttöinen seisontailmastointi mahdollisuus. Tosta kun laittaa sitten virrat päälle, niin syttyy myös valot, ajovalot. Ja tällainen parkkipaikalla no ei viitti niinku seisoskella ajovalot päällä. On esimerkiksi noiden edellä menevien tai muiden tässä peruuttelevien niinku aika ikävä lähteä, jos on takana posottaa ajovalot peileihin. Latausluukun avaus ja sulkeminen, vertailu. Kia. Noin se meni auki. Sitten sulki. Noin. Sitten Audi. Latausluukku auki ja kiinni. Audi. Noin. Laitan vielä latauksen. No niin, semmoset oli ne koeajot ja sisätilojen ja muut huomiot, niin mikä sit lopputuomio? No hyvityshinta Audista, niin sehän oli sitten semmonenkin kuin 40 000 euroa. Eli sitten tähän välihintaan jäisi 47 000 euroa tähän Kia EV9. Onko tää sitten sen arvoinen, että siihen lähtisi, niin näillä korkotasoilla jokainen voi miettiä itse. Mä kyllä kallistun sen puolelle, että ei. Mitä tässä on hyvää, mitä niinku tällainen olisi hyvä juttu, niin tietenkin uusi auto ja uuden auton takuut ja semmoinen huolettomuus. Todella hyvä lataustekniikka, sähköautotekniikka, riittävästi tehoa ja kulkua. Todella hyvät sisätilat, 3 penkkiriviä ja tää kaikki laatuvaikutelma ja hiljaisuus ja mukavuus on todella siis Kiaksi hyvällä tasolla, että ei paljon jää Audista. No sitten vähän mikä niinku haittaa, niin on just se, että aika paljon on hintaa. Sitten on näitä ihme bling bling ääniä täällä, joita ehkä saa pois, mutta ne nyt ainakin tällainen koeajossa kyllä aika paljon häiritsee
ajoasento voisi olla parempi, vähän pakettiautomainen. Täällä istutaan korkealla ja penkki voisi olla vähän pidempi istuintyynyn osalta ja sitten korkeampi ja leveämpi taas selkänojan osalta tämmöiselle ainakin isolle henkilölle. Ja muuten nyt sinällään ei nyt kauhean suurta moitittavaa. No, tässä ajoasennossa tää rattikin jää vähän kauas, että haluaisi vielä muutaman sentin, ehkä pari senttiä lähemmäs itteensä, niin olisi mukava. Mutta tämmösiä mietteitä on mieltä. Laita kommenttia tai kysymyksiä ja miltäs niinku Audi on vähän niinku korotettu farmari, henkilöautomaisempi selvästi kuin tää. Tässä on tämmöistä rangeroovemaista meininkiä, että istutaan korkealla ja vähän keinutaan ja heilutaan. Ja se tuo niinku omia hyviä juttuja tietenkin, mutta sitten se tuo myös jotain huonojakin puolia. Mutta kaiken kaikkiaan positiivinen kokemus. Suosittelen koeajamaan, vaikka et olisi Kiaa ikinä koeajanut, niin tää kyllä kannattaa käydä koeajamassa. Yllättävän hyvä. Hintaa tietenkin on. Mutta näihin harmaisiin tunnelmiin päätetään tää video ja katsotaan taas mitä keksitään seuraavalle videolle. Moi moi!